No, tänä päivänä se niihin laukauksiin kyllä reagoi sillä tavalla, että se jäi sitä vähän niin kuin kaivelemaan, niin laukausalttiiksi se laitettiin. Se ihan niin kuin kamalaa ollut, mutta kuitenkin se korvillaan koko ajan osoitti, että nyt ei ollut tämä kiva juttu. Luokset päästävyydessä siinä alussahan se tuli niin kuin sieti sen, että siihen tullaan ja sitä saa ruveta rapsuttelemaan. Sitten tuolla kun sitä oli vähän kiusattu, niin sitten se oli vähän semmoinen enemmän pidättyväinen, mutta tämä aavistus riittää sitä pidättyväisyyttä, ei sitä sen enempää siinä ole. Kyllä se laskee ihmiset koskemaan. Kovuus, muistihan siellä toimii äärimmäisen hyvin. Epämiellyttävät asiat se kyllä tietää ja huomioi ja sen on vähän hankala tulla niistä ohi ja joudutaan houkuttelemaan tynnyrille ja rätinkin se väistää niin kaukaa kuvaan mahdollista. Pehmeä se on, se itse oli ihan kärryillä siinä, että semmoinen se on. Temperamentti, se huomiokyky, oikea-aikana oikein suuntainen reaktio, kun joku tapahtuu. Siinä vähän tämä pehmeyskin on näkyvissä, mutta se ei ole pelkästään sitä. Tuossa tynnyrillä, kun se on se erikoiskoe, niin se, että miten voimakas, miten kauas se lähtee karkuun siitä, ennen kuin se kääntyy, niin sitä siinä aina niin arvioidaan, kun sitä mietitään, niin erittäin vilkkaan tavoin. Se ei ole pelkästään niitä nopeita jalkoja, vaan se vähän, että miten se huomioi asioita ja miten niin kuin vahvat ne reaktiot on. Sitä siinä katsotaan. Hermot pysyy ihan kasassa, ei mitään hätää. Ja nytkin se pystyy olemaan tässä ihan omiin jaloin ja se pyrii koko ajan pois täältä. Et tuo 1P on ihan hyvä. Kuormaahan se ottaa tästä ihan selvästi, mutta kyllä se selviytyy. Taisteluhalu, leukojen lihasten käyttöä siinä katsotaan. Pelkoa vastaan, taistelemista, siinä kelkalla, tuolla pimeässä sitä, että miten se pääsee liikkeelle. Ja kun sitä niin kun aina ajatellaan näin, että se on se koiran moottori, se taisteluhalu, niin ei se sitä moottorina käytä. Siitä ei ole sille niin se apuväline näiden erilaisten asioiden ratkaisemiseen, niin riittämättömäksi se Neelaraksin paikka sitten asettuu. Puolustushalu. No, teillä on hyvä suhde, koska kyllähän se sinun puolusti. Ihan kaikkensa se antoi, mitä ton kokoinen koira voi. Niin ihan tosissaan, kun hyökkääjä tuli esille, niin se sanoi, että elät hemmetissä tuolla asenteella tulee. Että kyllä täällä on kuitenkin koira vastassa. Ja sitten kun se tuli liian lähelle, niin sittenhän se ymmärsi väistää sitten taakse, että semmoinen niin tilannetaju sillä on olemassa. Että kyllä me laitettiin ihan kohtuulliseksi se. Ja siinä se kuitenkin niin kuin laski sen hyökkääjän lähelle. Pyrkihän se siitä hetken päästä pois, mutta ei ollut ongelmia olla siinä vieressä ja koskea sitä. Se on se hillitty, mikä siinä on. Terävyys tuossa seinällä, kun se jää yksin. Tuleeko siitä aggressiivinen, rupeeko se itteensä vahvasti puolustamaan? No ei. Kyllä se sillä tavalla kahtoi siinä hetken ihan rauhallisesti, mutta sitten kun vaan lähestyi, niin sitten se halusi pois tilanteesta. Ei se semmoiseen paniikkiin siinä mennyt, koska ei annettu sen mennä. Ei me tehdä siinä koiralle hallaa. Että sitten se lopetetaan aikaisemmassa vaiheessa ja muututaan ystävälliseksi. Kyllä se oli siinä sen näköinen, että me en yhtään tykkää se, mutta ihan hyvin siihen pääsi siihen lähelle. Toimintakyky. Miten se kelkan selvitti ja miten tuolla pimeässä pääsi siihen luokse. Kyllähän se tarvitti siihen apua. Sekä kelkalla tarvitti sitä, että sitä vähän houseilla aika hurja pala sille, se säikähti ihan kunnolla sitä ja varmaan sitä vähän puolustustakin siinä haukkui sille, että tuu äkkiä pois sieltä sen läheltä. Ja tuolla pimeässähän piti antaa valoa sille ja kutsumaan ja se kutuit sieltä sitä ennen kuin se rohkeni, mutta se tuli sinne kuitenkin. Ja pienen verran nähtiin toimintakyky koko radalla, että se puolustushan oli se että siinä nähtiin ihan oikein sitä toimintakykyä. No, pisteitä tuli molemmilta puolilta. Tuli 84 plussaa ja 51 tuli miinuksia. Useammasta tuosta osiosta, niin 33 plussan puolelle. Ja nythän se on tietysti, kun ne laukaukset menee miinuksille, niin sitten jos ajatellaan, että onko läpi vai ei. Mutta tuo pistemäärä on semmoinen, että jos haluaa, se 75 on se hyväksytön raja. Jos haluaisi jostain syystä uusia, niin puoli vuotta on se. Mutta nyt sä tiedät monta asiaa siitä koirasta, että kyllä se toimii. Ja tuo on varmaan hyvä tietää, että jos yksin olette nakkikioskilla, niin ei se sanattomaksi jää.